Volkkari vastaa Skoda, kumpi on huonompi? Te toivoitte tätä, joten otetaan selvää, että kumpi menee jatkoon vahinkojen valtiasturnauksessa. Tämä matchup on muuten mielenkiintoinen, koska nämä kaksi automerkkiä on käytännössä identtisiä. Mutta millaisia eroja me löydetään näiden kahden väliltä meidän vahinkodatasta? Otetaan selvää. Pisteen saa aina se automerkki, josta on tehty enemmän vahinkoilmoituksia meille. Erä 1. Kumpaa hinataan enemmän? Skodalle piste. Erä 2. Hajoneet tuulilasit. Skodalle piste. Erä 3. Muille sattuneet materiaalivahingot. Ja Volkkarille piste. Erä 4. Kolarimäärät. Skodalle piste. Erä 5. Kummalle on tehty enemmän ilkivaltaa. Ja Volkkari kaventaa. Erä 6. Eläintörmäykset. Skodalle piste. Erä 7. Varkaudet. Ja Volkkarille piste. Erä 8. Kolhut parkkipaikalla. Ja tästä tulee Skodalle piste. Erä 9. Tulipalot. Ja Volkkarille piste. Viimeinen erä. Päättyykö tää tasapeliin? Let's see. Eli luonnonilmiöiden aiheuttamat vahingot. Ja tästä piste menee Skodalle. Tiukka ja tasainen matsi, niin kuin arvata saattokin, mutta Skoda etenee jatkoon ja tiputtaa näin ollen Volkkarin pois huonoimman automerkin tittelin kilpailusta. Mielenkiintoista oli muuten huomata meidän datasta, että Skodalle sattuu 2 kertaa enemmän tuulilasivahinkoja mitä Volkkarille. No, mutta hei, jätä kommenttiin, mitkä 2 automerkkiä sä halusit nähdä seuraavaksi vastakkain.